Moikka! Mä oon Pia Pihlainen, viestintäalan yrittäjä ja mun erityisala ovat työnantajabrändi, työnantajamielikuva ja työntekijäkokemus. Tämän videosarjani aiemmissa videoissa mä perustelin sitä, miten nykypäivänä myönteinen työnantajabrändi on työntekijäpidon valttikortti ja helpottaa rekrytointia. Itse asiassa vahva työnantajabrändi on suorastaan edullinen mahdollisuus ratkaista näitä haasteita, kun viestintä ja markkinointi linjakkaasti sitä edistävät. Työnantajabrändi auttaa organisaatioita houkuttelemaan ja pitämään kiinni osaajista, vahvistaa yrityskulttuuria ja parantaa brändin ja organisaation mainetta, vähentää rekrytointikustannuksia tosiaankin ja kohentaa liiketoiminnan tuloksia kokonaisuudessaan. Seuraavassa mä tarjoilen 7 pointtia työnantajabrändin kehittämiseen ja kerron, mitkä ovat ne kohtauspisteet, joissa sitä erityisesti kannattaa tarkastella. Aivan ensimmäisenä määritelkää työnantajabrändi sekä työnantajalupauksenne huolella ja varmistakaa, että johto on siihen sitoutunut. Tehkää selväksi itsellenne, mitä työnantajabrändinne edustaa ja mikä tekee organisaatiostanne loistavan työpaikan. Tämä auttaa luomaan viestintää, joka vetoaa kohdeyleisöön. Olennaista on muistaa, että työnantajabrändi on samalla idea siitä, millainen työnantaja olette ja lupaus siitä, millaisen työpaikan te tarjoatte. Työnantajalupauksen muotoiluun kannattaa käyttää aikaa, sillä se on merkittävä lupaus työntekijöille. Lupauksethan on tunnetusti pidettävä. Kannattaa siis nostaa esiin ne aidot vahvuudet ja ehkä paikoin myös ne kohdat, joihin apua uusilta ihmisiltä ne toivotte. Olkaa joka tapauksessa aito itsenne, sillä se erottaa teidät muista ja herättää luottamusta. Toiseksi, kaikessa tekemisessä kannattaa muistaa, että työntekijäymmärrys on erittäin tärkeää. Organisaatiolla on hyvä olla systemaattinen tapa kerätä tietoa siitä, mitä omat työntekijät pitävät työssään merkityksellisenä. Keinoina tähän voivat olla esimerkiksi kyselyt, tutkimukset, työpajat, haastattelut, keskustelut ja niin edelleen. Ja sitten kolmanneksi, näyttäkää yleisölle, keitä te olette ja millainen on yrityskulttuurinne. Jakakaa esimerkiksi kuvia ja videoita organisaatiostanne sekä kertokaa henkilöstöeduista, tilaisuuksista ja siitä, miten rakennatte tiimihenkeä. Julkaiskaa tietoa, joka todennäköisesti kiinnostaa työnhakijaa. Tehkää kiinnostavaa sisältöä someen, verkkoon ja muihinkin kanaviinne, joita ne potentiaaliset työnhakijat käyttävät. Ylläpitäkää urasivujanne huolella ja rakentakaa niistä kiinnostavat. Kaikki tämä auttaa hakijoita saamaan paremman käsityksen siitä, millaista on työskennellä teille. Sitten neljänneksi. Kannustakaa työntekijöitä olemaan äänitorvianne ja somelähettiläitänne. Pyytäkää heitä jakamaan kokemuksiaan somessa matalalla kynnyksellä ja tarvittaessa myös palkitkaa siitä. Tämä lisää luottamusta teihin sekä sisällä että ulkona ja esittelee brändiänne monen mielestä autenttisemmin kuin organisaation oma sometili. 5. askel on sitten tehdä työn hakemisesta mahdollisimman helppoa. Panostakaa siihen hakijakokemukseen. Välttäkää kaikin voimin huonoa hakijakokemusta, sillä hakijoille tarjoilette käyntikorttianne jokaisessa rekrytointiprosessin kohtaamispisteestä. Pitäkää ne hakijanne prosessin etenemisestä kartalla ja viestikää ja vielä kerran viestikää. Hakijahan voi olla esimerkiksi someäänitorvenne sekä hyvässä että ei niin hyvässä. Joka tapauksessa hänellä on oma verkostonsa, johon rakentuu teistä työnantajamielikuva hänen hakijakokemuksensa perusteella. 6. kohtana rakentaa työnantajabrändiä on se, että hyödynnätte somea täydeltä laidalta esimerkiksi niiden avointen tehtävienne suhteen. 59% 16–89-vuotiaista suomalaisista käytti somea viime vuonna päivittäin tai lähes päivittäin. Tämä kertoo ihan itsessään, että somessa teidänkin kannattaa todennäköisesti olla. Postaamisen ja jakamisen lisäksi kannattaa osallistua verkostojen keskusteluihin. Vastatkaa aktiivisesti kommentteihin ja viesteihin ja tehkää tämä mieluiten nopeasti. Se kertoo seuraajille, että arvostatte heitä. Muistakaa hyödyntää myös maksullista somemainontaa. Se edistää työnantajamielikuvan rakentumista laajemmillekin yleisöille. Voitte kohdentaa tiettyjä demografisia ryhmiä ja työnimikkeitä tavoittaaksenne potentiaalisia hakijoita. Ja sitten, tämä on tärkeää, seuratkaa siellä saatuja tuloksia. Somessa sitoutuminen, seuraajamäärien kasvu ja aktiivisuus kertovat, miten toimenne vaikuttavat työnantajamielikuvaan. Kannattaa käyttää tätä tietoa säätääksenne sosiaalisen median toimia tarpeen mukaan. 7. ja sitten viimeisenä kohtana näistä, eikä ollenkaan vähäisimpänä. Perehdyttäkää tulokkaanne kunnolla.
Rekrytointi on aliarvostettu tilaisuus työnhakijan lisäksi myös organisaatiolle erottua ja luoda hyvät mahdollisuudet työntekijän sitouttamiselle. Ihmiset nimittäin yleensä tulevat intoa uhkuen uuteen työpaikkaan ja tätä tilaisuutta ei kannata tärvellä kiireellä eikä varsinkaan välinpitämättömyydellä. Samalla kannattaa varmistaa työnjako ja roolitus, sillä jos kaikille on epäselvää kuka vastaa mistäkin työnantajabrändiin liittyvästä asiasta ja soppaa hämmentävät usein yhdessä markkinointi, HR ja viestintä, niin pian ihmetellään, että mitä kenenkin pitikään tehdä. Sovitut protokollat auttavat sekä uusia että aiempia työntekijöitä ja tekevät työskentelystä jouhempaa. Kiitos sulle, että katsoit tämän videon. Jos sä haluat kuulla lisää juttuja niin viestintään, työnantajabrändiin ja työntekijäkokemukseen liittyen, niin nappaappa LinkedIn-profiilini seurantaan ja lähetä mulle verkostoitumiskutsu. Luvassa on vielä lisää näitä videoita mainituista aiheista ja postaan muutakin linkkarin aktiivisesti. Jäädäänpä kuulolle!